Sehän on aika hulvattoman mieletön matka, mutkainen tie. Tuolta kuumasta Mississippi-laaksosta, pölyisiltä puuvillapellolta tänne meidän roudan ja lumen maahan. Että mistä sä on mennyt tuota sun sävämateriaalia? No en mä usko, että se on hirveästi muuttunut mihinkään siitä Steely Dan Doobie Brothers -linjalta. Että tietenkin kun ihminen vanhenee, niin se jotenkin aukeaa ja laajenee se viiva, mitä pitkin ehkä kävellään. Hei hyvä haltija, viilauta nahkasauvaa. Murjani ruhtina tär, hoida ruskeaa keskikaljaa. Se kun on tollanen, voidaanko sanoa tollanen, musiikin peruspäivätyöläinen. Kun sä pakerat sitä tavallista päiväduunia, että missä on se risteys, mistä tavallaan niin kuin aukeaa sininen säveli ja työ muuttuu taiteeksi. No en mä tiedä, voiko sitä ihan noin jyrkästi vetää sitä, niin kuin siitä selkeät murrosta, mikä tässä tapahtuu, mutta kyllä mä uskon, että se yritys kuitenkin jotenkin palkitaan, että mulla on hirveän hyvät välit niin kuin Miri ja Kimi ja Jarmo. Että simsalabim, tää toimikin, simsalabim, mä haluunkin naisenkin. Muuten, pitikö täällä olla joku vieras tässä ohjelmassa? Niin, tosiaankin. Ei se kirka. Me ollaan nyt kaksisteen ihan tässä. Eikö se ollut Babit? Matti, hei! Matti! Pitikö täällä olla Babitsinin tai joku vieras meillä? Lähtikö se kirka menee jo? No, panna iskuvaa. Simsalabim, tää toimikin. Simsalabim, tää toimikin. Yes, sir.